jonkun pitäisi tehdä vähän jälkeen kattella. Ja huutaa. Jonkun pitäisi laittaa kävellä takana. Kyltti käy semmoinen leveä kuorma. Me kävellään Tää ei oo leveä. Ei niin, mennätkään nyt kun Tää on hidas. vaarallinen kuorma, se on parempi. Okei, mulla on ihan ok soittelista tässä. Älkää kyselkö. Täytyy olla tähän niinku se lankun. Pitäis joo. Kyllä laiku toimii. Noniin. Ilmaan. Mullakin jäi karssa. Hei, onks sulla kortti? Niin, se on pitäis vaikka. Niin onks se ei mullakaan ollut? Mulla on, mutta on hyvin. Mulla on kortti. Hyvää uutta vuotta! Hyvää uutta vuotta! Ketään tästä? Kyllä tästä! Voitais kävellä niinku rautiksille. Uudeksi vuodeksi yläks tonne niin. Ja sit laitetaan taksi. Ihan varmaan saada sun kaikki kilkumaan, ihan varmaan. Tuleeks sulle joku meitä vastaan? Joo, tulee. Mä oikein sanomaan sille, että pystyykö väistää. Se ei nyt tule tyyppi. Tupettaa raskaampi siellä vasemmalla puolella. Niin joo. On tää vähän. Ja sä sit koittaa. Ihaa, vedätkää hetki. Mennään ton tielle. Tielle. Mennään tielle. Terve. Hyvää uutta vuotta. Tästä tulee ihan vitun kuuma. Älä nyt. Lätäkkö? Vittu! Ei! Jos joku haluaa vaihtaa, niin täällä on vaihtoehtoja. Joo, mäkin voi. Ai mitä? Jos joku haluaa vaihtaa, niin tulee vaihtaa. Mä haluan olla mäkissä kyyti. Joo joo, mäkin. Silloin mennään kaikki kyytiin. Silloin mennään kaikki. Silloin kaikki. En mä halua olla sisällä. Joo, sä mit Niitä ei halua olla sisällä siellä katsomassa. Sä varmaan olet hyvä Ai mut hetkinen, mun pitää kuvata. Kumpas kuvat? Joo, meitä niinku sisällä. Jaa, sisältö toimis parhaiten pelkäjä paikalta. Silloin sä mäkistä, mä oon tuusta. Mä tajusin, että meillä on väärällä puolella, ei kun meillä oikealla puolella ratti. Joo. Mitä helvettiä? Ei tullut Niin, me brittiautoa. tehtiin melkein virhe. Sitten me ei tehty tästä virhettä, mutta me tehtiin niinku virhe, koska me tehtiin virhe. Niin. Hyi helvetti tää muuten, tää hajoaa ennen kuin me päästään meille. Kaikki hidastaa Katto menee rikki ihan justiinsa meinaa. Niin, ja kaikki vaan hidastaa.